Moro! Mä oon Tere ja tässä tulee muutama sananen Hesarin vaalikoneesta, tai pikemminkin siitä, miten se taas kerran näyttää olevan jotenkin käsittämättömällä tavalla vinksallaan. Nimittäin, Pirkanmaan kokoomuksen eduskuntavaaliehdokas Jokka Traskback äh, oli saanut ystäviltä yhteyden ottaa, että no miten Hesarin vaalikone ei suosittele Jokkaa heille, vaikka heidän vastaukset on lähestulkoon identtisiä. Ja Jokka rupesi selvittämään asian ja äh, sai selville, että yksi kysymys, yksi ainoa kysymys tässä 30 kysymyksen patteristossa äh, aiheuttaa merkittäviä äh, muutoksia siinä, mitä, mitä algoritmi lopulta suosittelee. Ja se on kysymys siitä, miten sukupuolen moninaisuus pitäisi ottaa Suomessa huomioon, vähemmän vai, vai enemmän jatkossa. Ja te voitte lukea tämän Jokkan blokauksen, se on linkkinä tuossa alla. joka kertoo siinä, miten hän päätyi näiden testien kautta tähän lopputulokseen. Ja rupesin tietysti itsekin sitten testailemaan, kiinnosti jutteli Jokan kanssa. Ja otin testiksi sen, että ensin laitoin kaikki vastaukset niin kuin ne mulla itsellä on, sataprosenttisesti oikein. Ja sitten muutin tätä yhtä sukupuolen moninaisuutta koskevaa kysymystä niin, että kun olen, olen vastannut siihen, että, että tuota, täysin eri mieltä, niin siirsin yhdellä pykälällä sitä kohtaan jokseenkin eri mieltä. Ja kappas kummaa, vaalikone yhtäkkiä suosittelekin Martin Paasia Uudenmaan kokoomuksesta. Ei siinä Martin on hyvä äijä ja, ja, hyvä ehokas, ei mitään, mutta maagisesti mun yhteensopivuus oli pudonnut 17 prosenttiyksikköä 83 prosenttia. Ja tuota, täällä kun laitetaan vierekkäin mun ja Martinin profiilit tämän, tällä kysymyksen asettelulla, niin ä, aluksikin yhteensopivuus teemoittain. Ä, mulla on vain tässä yhdessä kohdassa, tässä arvokysymyskohdassa, niin kolmen prosenttiyksikön heitto. Kokonaisuudessaan Martin on aika paljon kauempana monessa muussakin asiassa. Musta. Ja siitä huolimatta Martinin yhteensopivuus on 95 prosenttia ja mun yhteensopivuus itseni kanssa maan 84 prosenttia, edelleenkin. No sitten testasin niin, että, että siirsin tämän kokonaan eri kohtaan tässä yhdessä ainoassa kysymyksessä, kohdasta täysin eri mieltä kohtaan täysin samaa mieltä, eli on eli niin vastakkaisin päihin, ja, ja yhtäkkiä suositus olikin Emmi Thompson RKPstä. Jälleen kerran, Emmi on varmaan loistava ihminen, loistava ehdokas, ja, ja sitä... Rataan, mutta yhtäkkiä mä olin tippunut joksikin about viienneksi, kymmenenneksi tässä suosittelulistalla ja, ja tota, tämä puolueen vertailukin oli heittänyt yhtäkkiä häränpyllyä, mikä on aika, aika vakava asia siihen nähen, että vain yhtä, tosiaan, vain yhtä kysymystä oli siirretty niin sanotusti ääripäästä toiseen ja jälleen kerran, Yhteensopivuus teemoittain, arvoissa 7 prosenttiyksikön heitto, Emmin suhteutettuna niin varsin ma, niin kuin marginaalisen pieni heitto, mutta siitä huolimatta Emmi, yhteensopivuus 87, minä vaan 74 prosenttia. No sitten mä rupesin miettimään, että no onhan tämä nyt erikoista, mutta teoreettisesti voisi se olla, että se olisi muissakin kysymyksissä yhtä, yhtä raju tämä algoritmia ja painotus. Ja tuota, näitä arvokysymyksiä on siis 15 ja rupesin testaamaan muillakin kysymyksillä. Tämä sukupuolen moninaisuus äh, itsessään ei ole mikään hirvittävän iso arvokysymys mun mielestä. On paljon isompiakin äh, tuota, arvokysymyksiä tässä vaalikoneessa. Yksi niistä on kysymys 16, äh, jos on pakko valita, on parempi korottaa veroja kuin leikata julkisia palveluita tai sosiaalietuuksia. Ja olen tässä äh, tästä täysin eri mieltä. Tässä vaalikoneessa ja, ja siirsin jälleen kerran vain tätä yhtä kysymystä yhdellä pykälällä. Kaikki muut olivat sataprosenttisesti niin kuin olen vastannut. Ja tämän yhden pykälän siirto johti siihen, että täällä arvoissa tapahtui kahden prosenttiyksikön muutos. Mutta myös täällä kokonaisyhteensopivuudessa vain kahden prosenttiyksikön muutos. Ja on syytä muistaa, että tuossa sukupuolikysymyksessä se heitto oli jo 17 prosenttia tällä yhdellä pykälällä. No sitten testasin tietenkin taas heittämällä tässä yhdessä kysymyksessä janaan päästä toiseen. Jälleen kerran arvoissa 7 prosenttiyksikön heitto ja kokonaisyhteensopivuudessa 9 prosenttiyksikön heitto. Oko. Okay. No, testasin vielä seuraavallekin kysymyksellä. Ajattelin, että, että täytyy olla, olla vieläkin isompia arvokysymyksiä tässä patteristossa, ja niin onkin. Kysymys 18. Valtion pitäisi puuttua nykyistä voimakkaammin markkinoiden toimintaan, jotta talous olisi kaikille reilu. Varmaankin tämmöinen... Tuota, arvokysymys, jossa kysytään käytännössä, että haluatko lisää vapaata markkinataloutta vai haluatko siirtyä sosia kohti sosialismia ja kommunismia. Että tämä olisi isompi asia vaalikoneessa kuin tämmöinen sinällään hyvin merkityksetön sukupuolen moninaisuuskysymys. Mutta tuota, kun siirsin yhdellä pykälällä tätä, niin sain jälleen itseni ykkösenä äh, arvoissa 2 yksikö heitto ja kokonaisyhteensopivuudessa 9 yksikö heitto. No sitten siirsi jälleen kerran janaan päästä toiseen, jälleen kerran ää, arvoissa 7 prosenttiyksikön heitto ja kokonaisyhteensopivuudessa ää, 5 prosenttiyksikön heitto ja edelleen vaalikone suosittelee mua ykkösenä. En malta olla sanomatta, että kuulostaa aika erikoiselta ää, tavalta painottaa näitä kysymyksiä tässä vaalikoneessa, että yhdellä ainoalla pikkupykälällä sä saatat heilahtaa ihan ää, tuota Laidasta toiseen tai jopa, jopa useita kymmeniä pykäliä jonnekin tuota, vaalikoneen hämääriin. En malta olla siis muistuttamatta, että vuonna 2019 tai vuoden 2019 eduskuntavaalien alla oli vähän samanlainen tapaus nimenomaan Helsingin sanomien tai Sanoma konsernin vaalikoneessa, kun jostain kumman syystä feministinen puolue oli osannut manipuloida juurikin Helsingin sanomien ja, ja tuota, Helsingin tai sanoma konsernin vaalikone vastauksia sillä tavalla, että he sai siitä vetoapua tuolla tuota puolueen vertailussa. Jostain maagisesta syystä jälleen kerran kysymys on tämmöisestä woke-jutusta tai, tai tuota feminismiin olennaisesti kytkeytyvästä kysymyksestä, joka sinällä on yhteiskunnallisesti täysin merkityksetön. Ja, ja nyt kun näitä tuntuu sattuvan, niin, niin tuntus, tuntuu vähän erikoiselta väittää tätä myöskään aivan täysin sattumaksi. Mene ja tiedä. Voihan se olla, että siellä on käynyt joku virhe ja Hesarisen tämän algoritmin tai tämän painotuksen korjaa heti ensimmäisen tilaisuuden tullen. Näin hän kävi myös tällöin 2019, kun Hesari sitten päätyi muuttamaan näitä painotuksia tässä omassa vaalikoneessa. Mutta sen pidemmittä puhetta, niin en voi kyllä hirvittävästi suositella Hesarin vaalikonetta. Tällä hetkellä se näyttää olevan varsinkin niin rikki. Ja, ja, toivon tietysti, että Helsingin Sanomat ottaa tämän asian vakavasti ja kertoo meille kansalaisille hyvän selityksen siihen, miksi nämä painotukset on tehty näin tällä tavalla, koska Helsingin Sanomat on kiistatta yksi Suomen suurimmista medioista ja sen vaalikonetta tulee todennäköisesti miljoonat äänestäjät käyttämään ennen näitä vaaleja ja jo nyt aiheutettu haitta saattaa olla tietysti potentiaalisesti iso. Tämä tietysti toimii, ei pelkästään kokoomuslaisiin, mutta myös kaikkiin muihinkin, että et, tavallaan, että vasemmistolaiset, kun on vastannut yhdellä tavalla, niin heilläkin tulee tietynlainen tuota, suhteettoman iso muutos näihin omiin tuloksissa. Mutta toivoisin, että Helsingin Sanomat ottaa tämän asian vakavasti, ja ennen kuin tämä asia on korjattu, mielestäni tälle sukupuolikysymykselle siis ei kuulu näin isoa painoarvoa missään tapauksessa, Missään vaalikoneessa, niin sitä ennen Helsingin sanomien vaalikoneen voitaneen tuomita kohtuullisen kelvottomaksi. Mutta sen pidemmittä puhetta, suuret kiitokset ajastanne, palataan ensi kerralla asiaan. Se on moro.